perhekerho kokoontuu Kälviän seurakunnassa parittoman viikon keskiviikkona kello 10-12. Aloitamme juhlasalissa alkuhartaudella yhdessä keskiviikkokerholaisten kanssa. Sen jälkeen on vapaata leikkiä ja juttelua leikkitilassa. Keskiviikkokerholaiset jäävät juttelemaan keskenään ajankohtaisista aiheista. Lopuksi on ruokailu, jossa syömme kaikki yhdessä keittiön valmistamaa hyvää ruokaa. Kälviän seurakunnan perhepuisto kokoontuu täällä kirkkopuistossa parillisen viikon keskiviikkona kello 10-12. Täällä lapset saa leikkiä ja aikuiset jutella keskenään. Välillä käydään kodalla syömässä omia eväitä ja paistamassa makkaraa.